Kuka sanoi? Soitetaan uudestaan sitten, mutta kyllä mä nyt huomaan, että ei tässä näköjään ollut katsoa edes. Kuule tästä tulee juttu, mutta pitää panna sitä asiaa se puhdas. Se on siinä. En mä osaa vastata enää mitään. Ei mitään tapahtunut, että ne sanoo ihmiset. Pitää ensin olla varma siellä on edes keisissä. Eivät ne sullakaan siellä. Eikä sulla sitten riitä, että paperissa lukee, että kunhan se on ok matkustaa ja tulla takaisin. Okei, mitä paperilla on? Mitäs siellä? No jos sinne ei tule, mitä taat? Ei vaan se, että Joona, että kunhan silloin niin saatu Attorneilta pois paperit niin, että ne sanoo, että siitä ei jää merkintöjä, niin... Siis jos Joona ei tule... Jos ei tule takaisin, mistä ei tule? Tapahtuu sitä eteenpäin. Niin, mä sanoin just, että eikä se nyt sitten ole tässä se juttu, että paperilla sanoin se, että Joonalla kutsutaan se paperi sieltä, niin sen jälkeen se on valmis lähtemään. Se tulee takaisin, mitä? Tuleeko se? Miten sinä voisit sä tietää? Se voisi... Tuleeko sitä? No sä saat nyt selittää sille itse sitten, mä en enää halua tohon, että mä oon yrittänyt tässä parhaani nyt. Minä tiedän, mutta sinä pelkät sano mulle, mun pitää sanoa. Mä en ymmärrä sitä.